Se on Ruonan suu Jope tässä, terve! Tiesikö että vieremän urheilukentällä on 28. ja 29. toukokuuta eräjä ja matkailumarkkinat kello 10-15 molempina päivinä. Lauantana on markkinajatkot Yläsavon hippoksella 76 raveissa. Että sinne vaan kaikki, jotka minä en taia keretä valitettavasti, mutta kaikki työ, joka kerkeyttää, niin ei muuta kuin mukka. Heh.